Tuloa kotimaisen peliohjelman Gamerin pari. Minä olen Jarkko. Ja minä olen Tontsa, enkä ole ihan vielä kalju. Pikkuhiljaa kuitenkin siihen suuntaan menossa. En mahda geeneilleni mitään. Haudassa viimeistään tukka lähtee päästä. Ei muuten lähde. Eikö? Eikö? Ei se kasvakaan, mutta iho kutistuu. Totta, mutta kyllä madot sen syö. Ei, mä tiedä syökö madotkaan. Tämä liittyy melkein tämän viikon peliin. Hitman Absolution! A man will come and take you away. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might have to do. Someday you will understand. Ah, tekee raikasta ja gutaa. Hitman pelisarja on viihdyttänyt pelaajia tusina vuoden verran. PC:llä alkuunsa saanut pelisarja on ehtinyt nyt jo jonkin numeroisen sarjan osansa. Ja mutta edellisestä pelistä on aikaa jo 6 vuotta, joka taas ilmestyi jo Xboxin alkutaipaleella. Blood Manista on 6,5 vuotta aikaa about, mutta mulla on ihan sama juttu kuin Jarkollakin ilmeisesti, että yhtään Hitman-peliä en ole koskaan pelannut. Jostain syystä ei ole vaan koskaan toi salamurhaus meininki iskenyt, ja jotenkin olen antanut ymmärtää itselleni, että tämä pelisarja ei ole mun mieleen, ja olin silleen vähän hampaat irveessä siinä kohtaa, kun sanottiin, että nyt meidän pitäisi tehdä tästä jakso. Joten, mistä sä oot luullut, että tämä ei ole sua varten? No, mä oon joskus katsonut pelivideoita tästä. Mä jostakin PC:n Hitmanista otin ihan semmoisen, että siinä oli 15 tehtävää muistaakseni kaikissa Silent Assassin arvosanalla. Mä katsoin, että miten on tehty. Mä ajattelin, että näyttää tosi tylsältä peliltä. Totta kai, kun joku tietää, mitä se tekee, niin se vaan kävelee paikassa toisiin ja hoitaa hommat. Ja ei mitään jännitystä. Joo, siis no Hitman mulle kyllä niin kuin ollut tietoisuudessa, mutta tosiaan pelaamaan en ole päässyt. Joko sitten bugivideoiden kautta tai sitten muuten tämä idea, että niin Hitman tuntuu aika kivalta tapaukselta, että niin toisten ihmisten tappaminen on tunnetusti kovin hauskaa puha kuitenkin. Mä en ollut kovin innokas tästä pelistä ennen kuin mä katsoin videoarvion, koska se oli mun lempi YouTube-sarjan jaksoja, niin siinä sanottiin, että miten hauskaa tää on, niin mä olisin, että hei, mä oon vähän innoista, että mä saan pelata tätä peliä, ja onneksi tää ennakko-odotus oli ihan oikea, ja mulla on ollut hauskaa Hitmanin parissa. No jos vielä palataan noihin ennakko-odotuksiin, niin silloin kun tää absoluuttisesti nähtiin niitä trailereita, tossa ne nunnat hööki Hitmanin kimppuun, ja kaikkien fanitkin oli sille, että mihin ihmeen suuntaan tämä peli on oikein menossa, että ei tämä ei ole yhtään Hitmania. No joo, siis tämä on aina, että fanithan nyt parahtaa aina siitä, jos yritetään viedä jotain tuttuja turvasta uusille urille. Miellyttääkö tämä vanhoja faneja? Sitä mä en tiedä, eikä mua henkilökohtaisesti kiinnostakaan. Mua kiinnostaa se, että onko tämä peli hauska, onko tämä hyvä pelata ja niin poispäin. No siihenhän tämä loppupeleissä niin kuin sitten menee, että mullakin pitkään jauho tuolla kaljussa takaraivossa se ajatus, että teenkö mä jotain vääryyttä tälle pelille, että kun mä en kummiskaan pysty suorittamaan niitä tehtäviä täydellisesti hiippailemalla ketään tappamatta suorittain sitten kohteelle jonkun signature killin, vaan jos hommat alkoi mennä munille, niin sitten tartuttiin aseisiin ja tehtiin ruumiita, tai jos meni ihan täysin lööperiksi, sitten otettiin vaan uusiksi. Mennään kohta tähän, mikä miellyttää mua meikäläistä, mutta että niin, juonihan on aikamoinen B-laatutapainen, joka ei jää päällimmäisenä tässä mieleen, mutta ilmeisesti jatkaa jonkinlaisen pienen gapin jälkeen edellisen Bloodmanin tapahtumista, jossa tämä joku sen pelin naisahmo pitääkin nyt yhtäkkiä hoitaa päiviltä, koska hän on went rogue. No Diana on tehnyt jotain pahuuksia ja Hitman lähtee, ei nyt kovin mielellään, mutta miehen on tehtävä, mitä miehen on tehtävä, eli murhattava suihkussa olevia naisia. Ja tulee sinne paikalle ja pyytelee kovasti anteeksi, mutta ei voi mitään.
kuulaa on pisettävä neitokaiseen. Mutta... on, mutta kova ja se rupeaa epäröimään, kun alaston nainen kaatuu henkitoreissaan ja nainen lipsauttaa kielen päältään lauseita, joka saa Hitmanin lössähtämään. Hitman, vähän agentti Herra 47 suoraan pulttipoisesta, niin joutuukin itse loikkaamaan tästä agencystä, koska tämmönen, mikä se on, se Victoria teinityttö, niin sillä on jotain mystisiä kykyjä. Tämä Diana sanoo, että pelasta se, älä anna siitä tulla Hitmania. Mulla on menka. Musta valuu verta. Ai, se olikin luodinreikä. Oh well. No joo. No, nyt minä olen kuollut. No niin. Mutta tästä sitten käynnistyy ihan semmoinen mukin menevä toimintapeli, niin kuin minä sitä pelasin. Mulle se ei ollut niinkään sitä hiiviskelyä, vaan mä otin sen vähän tämmöisenä Max Payne 3-maisena toimintapelinä, että hidastettuja tappoja sun muuta. Mä palaan tuohon vähän myöhemmin, no, se on hyvä, kun sanoit. Joo, siis joo, okei, tosiaankin. Etenemistapoja. Dishonored tarjosi pelaajalle monia vaihtoehtoja edetä leveleitä, mutta se on pientä verrattuna siihen, mitä Hitman parhaimmillaan tarjoaa pelaajalle vaihtoehtoja edetä. Osa näistä leveleistä on aikamoisia open world settejä, joissa sulla on periaatteessa aina tehtävänä mennä ja murhata joku tietty tyyppi ja hoitaa hänet tyylikkäästi pois. Miten sä hänet hoidat sitten pois hengiltä, niin se onkin sitten sinusta kiinni. Niin, tai että miten sinne ylipäätään kohteen luokse pääsee. Sekin että, vielä. Että useimmat tehtävät on jopa niin kuin moniosaisia. Että jotkut on ihan suoraviivaisia, että saattaa olla niin kuin 2 minuutissa kaikki ohi, jos vaan niin kuin tekee sille, että ryntää pyssyt ojossa kohteen luokse ja pam, ja lähtee sitten karkuun toivoa, että säilyy itse hengissä. Joo. Tai sitten voi tehdä ties mitä kikkailua, hiiviskelyä. Erinäköisiä vaihtoehtoja riittää. Kyllä mäkin totta kai kokeilin paljon kaiken näköistä, mutta siis mikä mun mielestä tässä pelissä oli eniten rikki, oli tää valepukusysteemi. Okei, mennään sitten siihen. Okei, koska sä eteen voit edetä millä tavalla tahansa, niin Hitmanilla on keinoja siihen, ja yksi keino niistä on joko löytää valepukuja tai sitten ottaa tainnoitulta kautta tapetulta ihmiseltä hänen vaatteet päällesi. Tää aiheuttaa sen, että niin samoja vaatteita pitävät eivät sua niinkään epäile juurikaan miksikään. Ei vaan nimenomaan samoja vaatteita pitävät ei, epäilee. Niin, aivan, joo, näin kaikki se olikin. Muut jo, ei niin tunnista, mutta jos on samanlainen haalariheikki siellä, niin... Okei, ne voivat sitten vähän katsoa. Hei, kaveri, tulepa sinne, sinä et näytä yhtään tutulta. Minä tunnen kaikki tämän maailman haalariheikit. Ai, sulla on negatiivinen fiilis. No siis aiemmissa Hitman-peleissä, jos sulla oli valeasu, niin ilmeisesti kukaan ei tunnistanut sua. Totta kai se varmaan teki siitä pelistä huomattavasti paljon helpompaa, mutta tää oli vähän silleen... Varsinkin kun ne huutelee sieltä. Siinä on niin kuin, vähän niin kuin aikaa yrittää päästä karkuun, tai sitten voi käyttää sitä Hitmanin instinktiä, vaistoa sillä, että se vetää sillä, en minä ole täällä. Instinct on siis tapa, joka muistuttaa muun muassa Batman-pelien läpikuultavaa juttua. Detective modea. Joo, eli jonka kautta sitten pystyy Hitman etsimään joko hyödyllisiä esineitä, tai sitten juuri jos joku epäilee, hän pystyy olemaan sitten nostaa, vetää vähän lippaa kasvalle ja liuota paikalta. Mulla ei ole mitään tuollaista fiilis, mitä Tonteri heittää, niin kuin, minä olen homo, ja ei sellaista, ja minä peittelen itseäni. Ja ei, mä tykkäsin sitä ominaisuudesta. Mun mielestä se niin kuin toi sellaisen erittäin hyvän fiiliksen. Mun mielestä se näytti erittäin luontevalta, kun Hitman kulkee. Jos joku epäilee, niin sitten sitä yrittää parhaansa mukaan vetää vähän lippaa ja olla vähän niin kuin neutraali. Mä en tiedä, mikä mulla siinä oli, että siis ehkä mä aina vaan yritin mennä sitten jotenkin väärään reittiin, että siellä oli aina just niitä samalla lailla pukeutuneita kavereita, jotka sitten heti huomaa sieltä, että ei, mene, tulepas vähän tänne näin. Ja sitten mä tein sitä, että mä tein fake surrenderin, ja sitten oho, minä tässä antaudun. Joo, tulihan sitäkin tehtyä. Nyt mä tapankin sut. Mutta parhaiten se toimii sillä lailla, että löytää semmoisen valeasun, mitä sillä jollakin tietyllä alueella ei kellään muulla käytännössä ole. Niin silloin saa silleen vapaasti. Joo, siellä nämä valeasuthan ei ole mitään isistään selvyyksiä, niitä joko, se ei ole niitä vaan löytyy tuosta tolleen, vaan että joissain niitä löytyy herkemmin ja näin poispäin. Sen verran vielä takaisin näihin jokaisen tehtävään, mitä on, eli sen lisäksi, että ne tarjoaa vaihtoehtoja edetä vaikka kuinka paljon, niin jokainen vaihe myös tarjoaa vaikka kuinka paljon objektiiveja, joita voit täyttää siinä lomassa. Joo, erilaista kerättävää sun muuta niin kuin pientä tehtävää niin kuin on niin paljon, että itse asiassa läheskään kaikki ei pysty tekemään yhdellä pelikerralla. Niin kuin siinä on tavallaan sellaisia ristiriitaisia vaatimuksia, että
Yksi on, että kerää kaikki ne valeasut, joka on ristiriidassa sen vaatimuksen kanssa, että suorita tehtävä täysin siinä Hitmanin puvussa. Aivan, näitähän ei tietenkään pysty mitenkään tekemään samalla kertaa, eli uudelleenpeluarvoa tulee siitä. Joo, ja tosiaan niin kun, se myös... Niin kun... Totta kai tämä on taas näitä pelejä, jotka vilkuttelee pistun kaverin pistetä ruudulla ja pakottaa tekemään paremmin ja näyttää maailman keskiarvoa ja sun regionin keskiarvoa vielä kaiken lisäksi, johon kannattaa yrittää tähdätä. En toki niihin itse pystynyt, koska kyllä tämä luonne, se on tullut niin monessa seikkailupelissä, ei seikkailu, vaan hiiviskelypelissä ilmi, että niin sniikkailu ei ole mua varten, mutta tässä pelissä mä tykkäsin siitä jopa niin paljon, että mä aloitin tehtävän uudestaan, jos mä jäin mielestäni väärällä tavalla kiinni. Ai väärällä tavalla kiinni. No mielestäni, no, mä yleensä tehtävä meni uusiksi siinä vaiheessa, kun mä kuolin, koska checkpointteja on aika harvassa. Ne pitää itse aktivoida. Ja ne pitää löytää. Ne pitää löytää kaiken lisäksi. Ne on piilotettu silleen, että mikä on se ehkä vähän typerä juttu, että minkä takia checkpointteja pitäisi olla peleissä, koska tässä pelissä sä tuut jäämään kiinni ja monta kertaa. Niin sen takia vähän, että minkä takia pitää olla sitten sellainen ominaisuus, että niin sun pitää vielä kaiken muun haasteiden ohella etsiä ne checkpointit sieltä jostain portaikkojen takaa ja niin poispäin. Ja sitten tietenkin vaikeimmilla vaikeustasolla checkpointteja ei ole ollenkaan, samoin se instinct-kyky, sitä ei välttämättä ole ollenkaan. No instinktihän kertyy siitä, että niistä teet onnistuneesti jotain. Joo, siis joo. Mittare pystyy kasvattamaan, joo. Tai jos pelaa easillä, jota me ei tehty tällä kertaa. Ei! Easillä se kasvaisi niin kuin automaattisesti regeneroituu siinä aikaa myöten, kyllä. Mutta... Joo, ei. No niin, okei, okay. Mutta sitten tosiaan instinkt-avulla, kuten mainittiin, niin pystyy löytämään vastusta hyödyllisiä esineitä. Ne on joko tappovälineitä tai sitten voi olla jotain muuta. Esimerkiksi pystyy, siellähän on vartijoita vaikka kuinka paljon, sieltä fundeeraamaan aika usein, että miten pääsee eteenpäin. Ja vartijoita pystyy harhauttamaan keinolla, jos toisellakin. Mulle kävi onneksi sellaisia mukavia, ihania elämyksiä, että niin hei, ahaa, tämä radio on päällä, aktivoidaan tämä. Jumalauta, sitten tuleekin ääntä, ahaa, vartijat menee sen luokse. Nyt mä tiedän, että nyt mä pääsen sinne ja niin poispäin. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. No, löytämisen riemua. No siis tämä harhautusjuttu oli sinällään ihan tuttua kauraa, että heitetään joku esine ja sitten toivotaan, että joku menee kattaa, mutta yleensä jos jostakin vihollislaumasta, niin sieltä lähti yksi vartija vaan kattamaan. Okay. Ne muut seisoo paikalla. Ei se paljon auttanut. Sitten mä junassa matkalla tänne kuvaksi mietin, että hetkinen, että pitäisikö tätä hyödyntää sillä lailla, että mun pitää etsiä siitä porukasta se, jolla on erilainen valeasu ja houkutella se tavallaan eroon siitä porukasta. Ja sitten mä voin sen valeasun turvin mennä taas eteenpäin. Sitä esimerkiksi. En. Mutta siis hirveän paljon siellä oli semmoisia tavaroita, joilla mä en keksinyt yhtikäs mitään käyttötarkoitusta. Mulla oli myös se semmoinen ongelma, että, niin, just niin, että mä yritin olla kauhean ovella ja heitellä näitä harhautuspulloja, mutta että, niin siinä on selkeästi joku sektori, millä sen pitää osua, koska ihan mihin tahansa heittoon ne ei reagoi kuitenkaan. Eli just niin, kun mä mielestäni tein sillä, että on rypäs ihmisiä, tässä kolme juttelee ja täällä on käytävä. Heitin niin pullo sinne käytävät, olet, että ne menis katsoa, mutta ei reagoi yhtään millään tavalla, vaikka siinä on selkeästi kuuluu etäisyys. Ei se ihan täydellistä ole se meininki, mutta vitutti. Sehän sitten vielä pelistä löytyy tämä vaihtoehto, että niin, totta kai epäonnistuneen tai noin epäonnistuneen, jos kohde kuolee, se on epäonnistunut silloin, mutta tuota, niin, jos sä niin kun oot siinä tilassa, että niin joku rupeaa sua tapon jälkeen epäilemään ja pyytää poistumaan, niin tuota, jos nämä sun seuraajat ei ole siinä hyökkäys- tai punaisessa tilassa niin sanotusti, niin sä pystyt periaatteessa katkaisemaan sen niiden jutun, jos päästään niin kuin seuraavaan ovelle sille ja pakenemaan. Tulee se vähän raukkamaista niin kuin mennä nopeasti ovelle, jos joku sanoo, hei, pysähdy, mene ovelle ja sitten pääset seuraavaan. No joo, siis muutenkin siinä oli vähän semmoisia kummallisia juttuja, että siinä on semmoisia tiettyjä hotspotteja tavallaan, että esimerkiksi siivooja valeasussa se pystyy niin kuin ruveta moppaamaan lattiaa. Tai niin yhdessä tehtävässä, niin oltiin jossakin kirkossa tai missä nyt oltiinkaan, niin mä olin tappanut kolme vihua siihen, ja sitten ne tulee katsomaan höytöllä, ruumiita lattialla. Mä siinä sitten selalle jotain Jeesus-prosyyriä vieressä silleen, kukaan ei kysy multa mitään. Eikö sä oot Jeesus-mies? Ei voi epäillä sellaista ihmistä. Vähän silleen epärealistista, mutta totta kai se pitää ymmärtää, että se on niin tehty sillä pelattavuuden ehdoilla, ja jos haluaa siihen oikeaan Hitman-fiilikseen, sit vaan vaikeustasoa tappien. Tämmöisiä nössäjuttuja ei tarvitse tehdä. Joo, mä arvostan sitä, että niin mitä tämä peli tarjosi. Tämä ei missään nimessä ollut sitä, että vaikka sen peli voi edetä sillä roimimisella ja
ja möyhäämisellä, niin tuota, mä arvostan sitä, että miten tämän pelin kanssa voi käyttää aikaa ja tarkkailla vihollisen liikkeitä ja seurata sitä. Sulla ei ole periaatteessa kiire siinä, että niin sulla ei mikään mittari eikä tehtävä meidän vituiksi, vaikka sä niin kuin odotat ja annaa ajan kulua siinä. Siinä tullaankin just siihen hommaan, että mulla ei vaan kerta kaikkiaan niin kärsivällisyys riittänyt siihen, että mä olisin jossakin nurkan takaa seurannut 20 minuuttia. Mitenköhän nuo vartijat liikkuu tuolla? Ahaa, nyt instinktin kautta muuten näkee niiden kuplinit. Joten hyvin suoraviivaisesti, siis tietenkin totta kai vielä nämä gamerin kuvausaikataulut aiheutti omat paineensa, piti vaan puskee peliä eteenpäin, ei tullut mitään kauniita suorituksia. Ei hätistetykö maailman parhaita pisteitä kyllä. Ei. Mä en koe, että mä olisin muuten missannut yhtään mitään, vaikka mä pelan sitä peliä suoraan, koska Hitman tuntuu erittäin tylsältä ja monotoniselta hahmolta. Mulla ei ole sellainen fiilis, että mun pitäisi tietää jätkästä yhtään mitään muuta, kun se on treenattu tappaja ja se on siinä. Tossa muuten joo, hyvä kun sanoit se Hitmanin hahmo, koska se on yksi syy, minkä takia tämä koko pelisarja mua ei ole koskaan kiinnostanut. Se vaan on semmoinen kaljupäinen kosta ja yrmymies. Ja... No siis hyvä äänenäyttely. Siitä ei pääse mihinkään, mutta hahmona... Kovin semmoinen yksulotteinen. Joo, mutta siis toi niin on mukaan muistipaan sitä, niin ääninäyttely tässä, ei ehkä niinkään itse Hitman, mutta kaikki sivuhahmot ja kaikki sellaiset, niin erittäin hyvin tehtyä ääninäyttelyä. Mä olin niin kuin ekaa kertaa silleen, että nyt on, niin kuin, mä tykkään kuunnella näiden jutustelua, että tämä kuulostaa erittäin hyvältä. Paitsi se semmoinen Birdie-hahmo, mun mielestä sillä oli ihan väärä ääni verrattuna sen ulkonäköön. Se ei yhtään se naama ja ääni niin kuin mätsännyt toisiinsa. Mä en tiedä mikä siinä oli. Se aiheutti semmoisen epämiellyttävän tunteen mulle. Ei mulla ole mitään sanottavaa. Okei. Okay. Tontsan tekniikka vartti. Hei kaikki te rakkaat ihmiset siellä ruudun toisella puolella. Tätä IO Interactive on käyttänyt tässä Glacier 2 pelimoottoria ja sillä onkin loihdittu semmoista silmäkarkkia taas aikaiseksi, että huh heijakka. Yksi osa-alue, mikä jäi äänennettelyä ohella erittäin paljon mieleen, tässä pelissä on vaikuttavimmat joukkokohtaukset, mitä mä oon nähnyt hetkeen videopeleistä. No etenkin just joku paskan 007 Legendsin jälkeen, jossa idätiset kakset vilisee, niin, niin nämä joukkokohtaukset, Chinatownin torit ja kaikki, niin ne oli erittäin hienoa katsottavaa. Metroasemilla ihmiset on siellä omia hahmoja ja äänennettelyä, ne juttelee omia, ja mulla on erittäin suoran vaikutuksen teki ne joukkokohtaukset. Joo, siis saadaan paljon porukkaa ruudulle, ja silti ne ei ole tosiaan mitään identtisiä kaksosia. Ja ennen kaikkea valaistus oli tässä niin todella, todella hienoa. Mm-hmm. Mahtavia dynaamisia valoja ja varjoja sun muita. Tämä menee jonnekin sinne Halo Nelosen luokkaan, niin mitä tuossa suhteessa tulee. Niin siinä taas viimeksi valaistusta. Joo, kyllä. Joo. Ja muutenkin kautta linjan. Tämä on vähän semmoinen, siis se välillä on todella, todella realistisen näköinen, mutta sitten taas ne hahmot on jotenkin taas sitten ehkä melkein karikatyyri. Mä niin kiinnitin huomiota siihen, että niin Hitman, josta nähdään lähikuvia erittäin paljon, niin sen kasvossa, että nykyään se on trendiä, tai tuntuu olevan, että niin kaikki on laittaa ihohuokosia kaikkien päälle silleen. Mun mielestä Hitmanin ihohuokoset näytti todella niin kuin päälle liimatuille, ettei yhtään hyville. Tosi pilkuviilasta, jos mikä. Okei. Okay, arvio rupeaa vetämään viimeisiä, mutta niin mä jätin tämän viimeisen lauseen vikaksi, koska mä en ole varmaan rienaako se jotain, koska siis eikä varmaan voi sinänsä verratakaan, mutta että niin muun muassa verrattuna Max Payne 3 tai johonkin vastaavaan peliin, jossa voi actionilla edetä tai sellaista, joka pitäisi olla synkkää tarinaa ja muuta, niin siis mun mielestä Hitman Absolution tuli yhtäkkiä vaan ja teki erittäin suuren vaikutuksen. Mä viihdyn tämän parissa paremmin kuin muun muassa juuri Max Paynein kanssa. No mulle tämä ei niinkö Max Paynein ohi mennyt missään nimessä johtuen siitä, että se oli ihan selkeä toimintapeli. Tässä no joo, Agentti 47, niin, kyllä se pääsee hyvin nopeasti hengestään, jos sieltä niinkö rupeaa kymmenkunta vihua tulemaan niskaan, mutta kyllä tämä sinällään saa multa sen synnin päästön. Ja en ole missään nimessä edelleenkään mikään sarjan fani, mutta mielelläni tätä pelasin. Kyllä. Ja opin ehkä itsestäni jotain. Taas! En kerro mitä, mutta... Tontsa ei pysty tappamaan varmaan sellaista. Tai sitten, että nuoret työt, joilla on koulupuvut, ne on seksikkäitä.
No ei, te voitte spekuloida sitä. Hitman Absolution tunnelma kohdalla on äännäyttely erittäin hyvää. Etenemismahdollisuudet tekee vaikutuksen. Joukkokohtaukset hienoja. Tekniikka kunnossa. Joo. Ja pohjoismaalaista laatutyötä. Ennen kaikkea. Mm, siis mä tykkäsin ja mä suosittelen, että, ja en ymmärtänyt, kun huomasin, että rupesin katsomaan jälkeenpäin arvioita, että minkä takia tätä peliä on haukuttu. Mä tykkäsin erittäin paljon. Me tykkäsimme, toivottavasti että tykkäsit jaksosta. Ensi viikolla meillä on jotain taas ihan muuta. Ehkä hirveätä tappelua. PlayStation All-Stars Battle Royale. Että se on.